nämä välipuut. Kaislavene on otettu ulos tuolta Jouko Lindgrenin telakan hallista ja tänään mennään sitten tekemään ensimmäinen kellutus- ja kantavuuskoe tälle kaislaveneelle ja me ollaan menossa tuohon HSK:n venesatamaan. No niin, täällä ollaan Hoskilla tällä hetkellä ja meillä on nyt sitten kaislavene tuossa kiinnitettynä taakse nosto valmiiksi ja voi sanoa, että kyllä siinä jonkun verran oli hommaa, että saatiin tähän kuntoon. Kohta sitten nähdään, että pääseekö tuonne veteen saakka. Vedessä sitten kun tutkitaan sitä, että kuinka se kelluu ja kuinka paljon se ottaa painoa sitten päällensä. Et siinä pitäisi nyt ainakin 400 kiloa pystyä lastaamaan tavaraa päälle, jotta voidaan tota ylitystä lähteä miettimään. Ollaan sitten kaislaveneen kyydissä ja ensimmäiset testit tässä ja täytyy sanoa, että silleen vähän yllättynyt ja totta kai oli hirveän jännittynyt myös siitä, että miten tämä niin kuin painuu alaspäin ja kun mä hyppäsin 100 kiloa tähän päälle, niin tämä juurikaan painuu alaspäin ja nyt on Esakin kyydissä, eli tässä on 200 kiloa päällä, 170 kiloa kulma päällä tällä hetkellä ja sitten siihen tulee vielä noin 200 kiloa, eli jos tähän laitetaan vielä 2 kuntia päälle, niin sitten me tiedetään, että miten tämä kelluu. Kelluu niin kuin lopullisessa muodossaan. Kelluu? Kelluu ihan hyvin. Mikä se on veneen oma paino? Me ei tiedetä, mutta 800-1000. Keulassa on nyt 400 kiloa tällä hetkellä ja alus alkaa painumaan niin kuin pinnan alle. Ja 400 kiloa yhdessä pisteessä on liikaa. Mutta kun tämä 400 kiloa jaetaan tasaisesti, niin sittenhän tämä on ihan ok. Nyt on sitten vene ollut tuossa kellumassa noin tunnin verran ja aletaan nostamaan sitä ylös. Oi. Saata. Huhhuh. Se muuten on imennyt aika hyvin vettä. Otat se vähän ylöspäin ja ottaa kiinni siihen. Siinä. Onko siinä? Monenlaista venettä olen nostanut, mutta en kaislavene. Eka kerta. Eka kerta. Lähdetään tästä takas tuonne Lindgrenin telakalle ja odottamaan sitten seuraavaa vaihetta, joka on siis maston, kölin ja peräsimen rakentaminen ja sitten on kaislamajan kiinnittäminen tuohon omalle paikalleen. Tällä hetkellä laitetaan kaislamajaa kiinni tähän runkoon. Peräsin on miltei valmiina. Sitten vielä mastot laitetaan yhteen tämän päivän aikana. Sillä meillä on tänään ensimmäinen testipudeduspäivä. Ja tämä on aika jännittävä hetki, koska tässä koko ajan mennään veitsen terällä. Ensiksi saatiin runko kuntoon, sitten oli kellutuskoe, joka onnistui ja päästi jatkamaan projektia. Ja nyt on sitten ensimmäinen testipurjehdus. Ja aina niin kuin tuntuu siltä, että toivottavasti se ei tähän niin kuin jäisi. Mutta tänään se näkee. Kyllähän tämä näyttää aika kivalta nyt, että nyt tietysti katsotaan, että miten tuo masto pysyy paikallaan, kun se pistetään ylös siellä vesillä ja katsotaan, tarvitsisiko se pikkusen lisä kiinnityksiä. Mutta kyllä tässä on pientä jännitystä ilmassa. 16-neliöinen puuvilla purje tehty Ahvenanmaalla ja nyt sitten sen purjen yläosahan on tämmöinen raakapuuversio, eli yläosaan kiinnitetään tämmöinen 4 metrin puu. Ja se pitää tämän sitten niin kuin suorassa tuon yläosan, eli tämä on sellainen vanha perinteinen malli. Nyt sitten tehdään näille sidontaköysille niin reikäpaikkoja. Miltäs näyttää? Näyttää hyvältä. Joo. Alkaa alus olemaan testipurjehdusta vaille. Siellä on kaislamaja laitettu kiinni tuonne taakse. Peräsin on kunnossa, köli on valmisteltu ja nyt sitten vielä masto nostetaan kyytiin, niin sen jälkeen niin me ollaan sitten valmiita lähtemään tuonne HSK:lle.
Se on siinä. Mulla on enemmän tuulea kuin mä kuvittelin, eli tää saattaa olla vähän liikaa meille, mutta kyllä me lähdetään kumminkin testaamaan. Kokeillaan sähkömoottoria ja kaikkea tämmöstä, mutta ehkä niinku pikkusen liian kova näin ekalle testipurjehdukselle. Ja kohta lähdetään nostamaan venettä ylös, eli siinä on jonkun verran painoa, kumminkin 1000 kiloa ehkä tossa päällä tällä hetkellä. Ja nuo nostopisteet on vähän semmoset epämääräiset, mutta tää on nyt kumminkin kerran tehty ja sille vähän on kokemusta tästä nostosta, niin ehkä menee ihan ok. Tähän menee hienosti. Joo. Kohta nostetaan purji. No hei, on aika paljon toikki. Tää ei kyllä käänny millään. Ei tää käänny joo. Tuuli painaa niin paljon. Joo. Oi vittu, tulee vedet yli. Niin ne tekee joo. Pakko sanoa, että on kyllä epävarmin hanke, mitä on ikinä tehty. On. Täytyy sanoa kyllä, että... Tää ei niinku kestä aaltoa yhtään. Mä luulen, että tää on Saimaan ylitys meillä tällä. Kaikki pontonit on vähän niinku, ei nyt koko aika, mutta pääsääntöisesti veden alla. Ja vähän oli ongelmia tuossa maston kanssa. Se pääsi hyppäämään tuosta omasta kotelostaan ylös. Elikkä paljon on kaiken näköistä tässä kyllä, että... Että suurin huolenaihe on nyt kuitenkin toi, että on vettynyt jonkun verran tässä vaiheessa. Tää on nyt 6-8 tuntia ollut vedessä ja en tiedä miten tän kanssa nyt sit pärjätään, mutta... Panee sit miettimään toi avo-osuus, että kun sieltä rupee tulee sieltä metristä 1,5, niin... Muuten tää vaikuttaa ihan niinku... Ihan tukevalta alukselta, mutta ihan niinku hallittavissa kyllä. Peräsin toimii ihan ok, sähkömoottori ihan fantastinen, ei mitään ääntä ja vie kivasti eteenpäin. Nyt on testipäivä suoritettu ja aika paljon oppia saatiin kyllä nyt tosta vesillä olemisesta. Eli vähän enemmän ongelmia kuin kuviteltiin ja on pakko sanoa, että myöskin toi kaisla on vettynyt, joka on tietenkin tosi huono homma. Et kyllä sen kanssa niinku ehkä pärjää siellä, mutta nyt se jää vielä tuohon veteen odottamaan huomista, että se on nyt ainakin 24 tuntia tuossa vedessä, niin sitten nähdään, että miten se toimii. Pitää miettiä monta asiaa uusiksi. Varmasti toi kaisla maja lähtee vekka tosta. Se häiritsi koko ajan tekemistä siinä ja se ei niinku tuo mitään lisäarvoa siinä. Masto ei toimi hyvin, se on liian letku. Sitä pitää ehkä vähän lyhentää ja sitten se maston jalka pitää parantaa. Ja oli lähellä, että se masto ei tullut alas sieltä, joten se oli huono homma. Purjo on sopivan kokoinen onneksi. Vähän pelättiin, että onko se liian iso, ei todellakaan ole. Ja selkeästi näyttää siltä, että kyllä me aika märkänä tullaan olemaan tuo ylitys sitten, jos sinne lähdetään. Eli se ui niin syvällä, että jalat on niinku veden alla paikotellen. Varsinkin jos tulee aaltoja. Mutta tää oli tässä. Jatketaan huomenna. Nyt lähdetään huilaamaan. Pitkä 12 tunnin päivä. Katsotaan miltä huomenna näyttää. Se on sunnuntaipäivä ja testiviikonlopun viimeinen päivä. Ensimmäisen testipurjehduksen jälkeen jouduttiin tekemään korjauksia. Ja nyt sitten eilinen lauantaipäivä niin meni koko päivä näiden korjausten toteuttamisessa. Nyt tuosta aluksesta on otettu kaislamaja pois. Se oli erittäin hyvä päätös. Nyt päästään kulkemaan hyvin tuossa kannella, joka on muutenkin erittäin hankalaa. Samaten saatiin sitten noin 50 kiloa painosta pois. Maston jalka on korjattu ja siirretty hiukan taaksepäin, eli koko maston rakennelmaa tuotiin semmoinen 0,5 metriä taaksepäin, joka vähän tasapainottaa venettä. Purjeeseen, eli siihen raakapuuhun, joka on se purjen yläosassa, niin tehtiin myöskin nuo ohjuriköydet, tai oikeastaan säätököydet, jotka nyt sitten helpottaa sen purjen säätämistä. Sitten tämä ehkä se kriittisin homma, eli tämä kelluvuus. Niin nyt alus on ollut vedessä tällä hetkellä yli 40 tuntia, ja se kelluu oikein hyvin. Se ensimmäisen päivän huolenaihe, kun vene selkeästi kelluu vähän syvemmälle, niin ei ollutkaan sitten niin huolestuttavaa, koska se on jotenkin pysähtynyt tässä nyt matkan varrella.
Elikkä. Tää oli nyt sitten vika testipäivä. Kaikki toimii tällä hetkellä nyt ihan hyvin veneessä ja saatiin purjet toimimaan, masto toimii. Ja nyt on niinku todettu myöskin sitten, että suht hyvin pitää kyllä nyt nämä sidoksetkin tässä, että joka on ehkä se meidän suurin huolenaihe ollut, että näiden sidosten pitävyys. Että se on ehkä se ainoa niinku katastrofin paikka, mikä voi syntyä, että joku sidos tai joku ponttoni alkaa avautumaan, niin silloin meillä tulee vähän tiukempi tilanne, että sitten meidän pitää alkaa niinku sitä korjaamaan siellä matkalla jollakin keinoin. Et meillä on tämmöisiä korjausköysiä mukana, millä me voidaan sitten tämä tehdä siinä. Elikkä kaikkeen on toki backup-ratkaisu, mutta toivottavasti siihen ei jouduta. Mutta tämä oli tärkeä viikonloppu meille, että me saatiin se luottamus tähän alukseen ja yleensä niinku tietoisuus, että voiko tällä lähteä ylittämään. Että missään nimessähän me ei lähdetä turvattomalla aluksella, vaan että meidän piti saada se luottamus ja katsoa, että kaikki toimii tässä. Ja nyt toimii. Toki tässä niin kun katsoo tuonne alaspäin, niin kyllähän tässä niin kun, kyllä tämä on vettynyt, mutta niin kun huojentavaa on se, että se on sinällään niin kun loppunut. Tässä on nyt 48 tuntia oltu niin kun vesillä tämän kanssa, tämä on ollut tässä kellumassa ja se ei tämän syvemmälle mene. Niin se kertoo meille se, että se ylitysaika, mikä meillä on, niin se ainakin kelluu. Nyt ei muuta kuin aletaan varustelemaan venettä lopulliseen kuntoon ja tehdään pieniä muutoksia vielä, saadaan vähän penkkejä tänne tehtyä, tommosia niin kuin lepopaikkoja. Se on erittäin tärkeä ne löytää tänne, koska matka on kumminkin erittäin pitkä. Tässä on erittäin vaikea liikkua tämän päällä, koska me ei haluta kaislojen päälle astua, jotta ne ei heikentyisi, eli ollaan aina näiden niin kuin lankkujen päällä. Ja voin sanoa, kun tää keinuu, niin se on aika hankalaa. Joten semmosia paikkoja, missä pystyy leputtamaan, niitä pitää löytyä täältä. Et se on nyt meidän se viimeinen projekti ja sitten katsoa kaikki turvavälineet tähän vielä kuntoon. Tähän tulee siis tutkaheijastin, tänne tulee pieni valo tonne ylös. Sitten kaikki navigointilaitteet ja tämmöiset kuntoon, yhteydenpitovälineet, VHF ja tämmöiset. Sitten sen jälkeen me ollaan valmiita ylittämään. Kääntyy sivuttain. Tiukka paikka, koska tässä on niinku masto kovilla.